Joo, tässä taas. Tässä on hieman ollut juttuja siitä, että miten paperittomia on ollut töissä, esimerkiksi parturikampaamoissa ja muissa vastaavissa erilaisissa, mitä metsätöissä, rakennustyömaalla, ravintoloissa ja muita vastaavaa. Eli kun niillä ei oleskelupaa, eli ne on vähän maassa vähän laittomasti. Ja tässä vaiheessa ne yrittää keksiä, niin kuin, että mitä tekisi. Tässä vaiheessa ne menee niin kuin työhön, etsii töitä ja muita, ja ne joutuu sitten hyväksi käytetyksi. Eli tässäkin on siinä, että viranomaisilla ei oikein kunnolla keinoja puuttuu tällaiseen tilanteeseen. No shit. Eli tässäkin on siinä, että valtio on säästänyt valvonnassa ja muusta, ja sitten se maksaa vähän pidemmän päälle, pikkusen vähän enemmän. Mutta tämä on lyhyt tähtäin aina poliitikkojen mielessä. Siinä kato, pitkän aikavälin ongelmat, niin ne on jollekin toiselle kuviteltavissa. Kato, kun ne menee seuraavalle hallitukselle, näyttää siltä, että se saisi jotain hyvää aikaa. Joo. Mutta kumminkin. Tässä oli niin kuin muutama, niin kuin mikä Assa näytetty nimimerkillä, en tiedä, onko oikein, että se oli, no mitä, leikkasi parturina hiuksia, eikä saanut koskaan enemmän kuin 100 euroa kuussa. Joo, eli suoraan sanottuna orjapalkalla. No, siinä vaiheessa, että aamulla kotiin ja illasta töistä kotiin, niin kuin, että siinä ei nähnyt ketään työpaikan ulkopuolella eikä pystynyt pehomaan kenellekään. Eli ja sitten happy hourilla, hei, hiuskan leikkuu 10 eurolla, varmaan ihan mukavasti siinä. Että, ja nyt arvioidaan, että Suomessa on paperittomia sen 3000–5000. Eli ilman oleskelulupaa siinä. Ja paperittomien määrä on kasvanut sitten melkoisesti sen 2015 jälkeen, kun 32 000 turvapaikanhakijaa ilmestyi. Eli tämä on niinku melkoinen tilanne, että ne on saanut kielteisen turvapaikkapäätöksen, mutta ei halua palata kotimaansa siinä. Että, eikä pystytä pakko palauttamaan joitain, koska esimerkiksi Irak on kieltänyt ottamasta niitä vastaan. Kun ainoastaan, ainoastaan vapaaehtoisesti palaavia tai rikoksessa tuomittuja. No, nehän on laittomasti maassa tai muissa tapauksissa tässä tapauksessa, mutta tämä on sellainen, ei vaan saa. Mutta tässä on vähän ikävempiäkin seurauksia. Niin kuin sanoin, tässä erilaisilla työmailla ja muilla, ne on siis orjatyövoimaa. Ja ei tarvitse kunnon palkkoja maksaa. Mitä tapahtuu, kun tällainen yritys, joka työllistää tällä niin kuin orjantyöasemassa olevia ihmisiä, ja se ei sitten maksa veroja tai muita, ja pystyy halvalla tuottamaan, koska yleensä palkkakustannukset on yleensä suurimpia menoeriä yrityksellä. No, ne lailliset yritykset, jotka maksaa veroja, noudattaa työaikalakeja, kaikkea muuta mukavaa, niin kuin miten työntekijöiden kohtelusta ja muista vastaavista. Ne ei pärjää kilpailussa. Ja sitten ne menee konkurssiin. Ja sitten ne ei maksa veroa enää. Kuvittelisin, että tämä olisi hallitolle aika paha juttu. Hallitushan tässä niin kuin puhuu, että työtä ja muuta pitäisi takaa. Mutta eikö tässä vasemmistohallitusta taistellut vuosikymmeniä, että työntekijöillä olisi oikeudet? Ja nyt näillä työntekijöillä ja paperittomilla ei ole oikeuksia, ja nämä eri yritykset hyödyntää. Yleensä nekin on maahanmuuttajataustaisia ja rikkoo siis suoraan sanottuna Suomen lakia. No kyllä siellä varmaan kantasuomalaisetkin hoitaa aika hyvin niitä. Eikö tällaista ollut siitä marjanpoimintajutustakin vähän mielenkiintoisia juttuja? Eli tämä tapahtuu. Ja jotkut puhuu, että eikö ulkomaiset vie meidät työt. No ainakin ne alentaa palkkakustannuksia. Ja ainakin ne kaataa laillisia ja lakeja noudattavia yrityksiä, jotka maksaa veroja. Kuvittelisin, että nyt tässä tapauksessa hallitukselle taas pikkusen tärkeä juttu. Saada niin kuin nämä yksinkertaisesti pois tästä ja kitkettyä. Se on harmaa työ ja muu. Se tarkoittaa, ettei sulla ole veroja, yritykset jo kaatuu ja sitten tilanne tulee entistä pahemmaksi vaan. Eli tämä on aikamoinen paha ongelma. Eli tähän pitäisi puuttua, mutta osa, tässä on kai ideologinen tilanne, tämä pimeä työ ja muu, mitä tehdään. Niin siinä halutaan, että turvapaikanhakijoita suojella ja muita. Okei, haluat tehdä tämän. Mutta mitä sä sitten teet laillisille yrityksille ja muita, jotka alkaa katsoa tätä? Okei, mä en pärjää, alas mäkin toimin sitten pimeästi. Tämä niin kuin kannustaa just korruptioon ja rikollisuuteen. Ainakin niitä yrityksiä, jotka rupeaa käyttämään tällaista keinoa. Jotkut lailliset yritykset yrittää luultavasti kituuttaa, yrittää ehkä tiputtaa palkkoja ja muita. Suostuuko suomalaiset siihen, tai tällaiset asialliset työntekijät, hei kuule, toi on liian pieni, en mä rupea tollaisella palkalla tekemään ja muuta. Eli tämä luo pieni ongelma.
Ja mitä sä luulet, kun tätä jatkuu tarpeeksi pitkään? Katsotaan sitten, miten tämä tilanne jatkuu. Ihmiset rupeaa käymään entistä enemmän, rupeaa katsomaan ulkomaalaistaustaisia vähän ikävämmin. Ja se lisää niin kuin yhteiskunnallista jännitettä ihan helmetisti. Jo nythän puhutaan Suomessa, että tarvitsisi maahanmuuttajia töitä tekemään. Okei, Juhan, sen on nyt sallittua. Eikö olekin, ymmärtääkseni. Suomeen voi tulla tekemään töitä. Voihan sitä hieman katsoa lainsäädäntöä, että pitääkö sitä hioa ja parantaa, että yritys pystyy ottamaan ulkomaalaisia työntekijöitä. Tietenkin edellyttäisi, että maksettaisiin niin kuin hyviä palkkoja niille, niin kuin suomalaisille tai muita. Mutta se taitaa olla pikkusen vähän vaikeammin kuviteltu. Johan nytkin puhutaan, miten virolaiset syrjäyttää niin kuin suomalaiset täällä. Ja oliko siinä, mistä ne oli aiemmin ne jotkut Kazakstanista tai kauempaa. Mä tein sitä jutun itsekin. Eli tämä tulee tapahtumaan. Eli tässä tulee just vaikka väität kuinka kovasti, että ei ne ulkomaalaiset vie töitä. Niin tämä nyt ei oikein käy, tämä äskeinen juttu, niin oikein tähän väittämään sovellu. Ja ihmiset rupeaa käymään ärtyneisyys. Ihmetteleekö kukaan, että minkä takia perussuomalaisten kannatus nousee, kun ne on äärimmäisen maahanmuuttovastaisia tässä, tai laittoman maahanmuuttovastaisia ainakin. Tai haittamaahanmuutta tai muita, jos näitä termejä käytetään. Toivottavasti kukaan, no YouTube ei ehkä ymmärrä suomea niin hyvin, eikä rupea tätä videota niin kuin pistää monetisoitua tai poistamaan. Tiedän miten käy. Mutta tämä pitemmän päälle, se valtio menettää veroja ja ihmiset joutuu orjatyöhön suurin piirtein, mutta ehkä ne katsoo sen paremmin, joutuu takaisin palaamaan maahansa tai muuhun vastaavaan. Mutta tämä lisää sen yhteiskunnan jännitettä hemmetisti. Ja jos sulla alkaa olla liikaa työttömiä miehiä, no nuoria miehiä jossain määrin, mutta työttömiä yleisesti, ne rupeaa katsomaan vähän kyseenalaisesti joitain tapahtumia. Ja rauhattomuus nousee. Ja nythän muista pääministeri Sipilä puhunut, että älkää ottako oikeutta omiin käsinne ja muita. Jos rikollisuus ja muu kasvaa, kun yhteiskunnan jännitteet kasvaa. Ja sulla hallinto ei pistäisi poliiseihin määrärahoja, että ne voisi jollain tavalla valvoa, mitä tulee tapahtumaan. Tämä ei ole menossa hyvää suunta. Jossain vaiheessa se rauhattomuus alkaa mennä siihen, että ihmiset alkaa ajatella oman käden oikeutta. Tai sitten tulee niitä ääritapauksia. Itse asiassa jotkuhan puhuu, että joukkoammuskelut on laajennettuja itsemurhia. Ihminen on pimahtanut ja ajattelee, että lähtee jollain hemmetin jo sairaan mielen ajatuksella, että lähdetään tässä niin kuin joku, että kunnon rysäyksellä ja muuta, että tehdään nimeä itselleen tai jotain muuta vastaavaa. Hemmetin monen sotku tulee siitä. Ja se pitäisi välttää ehdottomasti. Joten tämä pitäisi nyt saada tämä laiton, tämä sellainen ihmiskauppa ja orja työvoima suurin piirtein kuriin. Mutta jos valtio epäröi siinä, että nämä ulkomaalaiset laittomasti ilman paperit olevia ei saada nyt millään tavalla haltuun, niin tämä tilanne vaan pahenee. Ja sillä on vähän ikävämpiä lieveilmiöitä kuin vaan pelkästään se, että joku käyttää vaan jotain orjatyövoimaa tai muissa paikoissa yrityksissä ihmisiä huonosti. Siellä voi olla vähän sellaisia toisenlaisia seurauksia. Sellaisia, mitä tapahtui siinä 100 vuotta sitten. Ja se ei ole nätti. Tässä kaikki. Jatkuu.